No niin, iltaa tai yötä. Kello on sen verran, että mä kolmen aikaa ekan kerran nousin ja nyt on kello vähän yli 26 kello. Jos ette usko, niin kattokaa itse, kello on siellä ja se on sen verran, mitä se on. Nyt nousin ylös just hetki sitten ja kun mulle soitettiin faninumeroon, kun mä en pystynyt laittaa äänettömälle, niin heräsin siihen ja vastasin puhelimeen ja tollasta, mutta sitten mä ajattelin, että mä tein keitettyjä munia tässä nytten tällaisista. Mulla oli tällaista Pirkan voimakkaan kalan munaa. Voimakasta, en mä tiedä, onko se nyt voimakasta, mutta tässä oli lukita. Ei kun tää on vapaan kanan, niin vapaata kanaa. Tää oli vapaan kanan munaa, eikä mitään voimakkaan, kun mä nyt näin krapulassa pysty mitään ajattelemaan, saatana. Sitten ajattelin, että mä laitan ne tonne. Munaa tonne. Mutta mitäs kävikään yhdelle munalle, saatana? Rupes vähän vituttua. Mitä vittua? Kun ei pysy munat käsissä, niin ei pysy käsissä. Ei niissä sit yhtään munat pysy käsissä. Tossa on lopputulos, mitä munalle kävi. Sinne meni muna lattialle. Noin. Täytyy alkaa siivoilla tätä munaa tuosta lattialta. Tällaista ja kohta saadaan munaa sitten tosta, kun ne kiahahtaa. Mistäs? Kun vesi kuplii, niin siitä aletaan laskeen 8 minuuttia. Jep. Kyllä, tällässä säätöä tässä yön illan touhuilussa. Ja hyi helvetti, nyt mun on, no niin, nyt mun on jalatkin ihan munassa, mutta ei voi mitään. Kyllä se tästä menee, tää krapulatouhu tästä alta pois ja kohta saadaan maistaa kananmunaa ja vähän muutakin sitten. Ei, mutta tässä sen kummempaa näihin kuvioihin sottaisiin tunnelmiin täältä. Iltaa vaan, tai yötä kohta tässä ja tommoset niistä nyt tuli sitten ja mitä mun pitikäs sanoa niin? Ei kannata kysellä multa, että koska tulee videoita, niitä tulee sitä kun tulee. Niitä ei kannata rupea kyselemään niistä videoista, että koska tulee. Se mua ärsyttää, että kysellään, että koska tulee videoita. Ne tulee sitten kun ne tulee. Joo, ja nyt olisi maistiainen, munan maistiainen tässä ja tässä sitten olisi munan maistiaista menossa. Tähän mä laitan vähän suoloa päälle pikkusen. Suoloa munan päälle pikkusen ja maistetaan tästä sitten. Kyllä toimii 8 minuuttia, kun vesi kiehuu, niin aletaan laskea 8 minuuttia ja toimii. Kyllä. Mä vetelen munaa naamariin tässä ja vähän raijuustootosta ja ilta lähtee, tai tää sunnuntai. On melkein tässä purkissa nukuttu niin saatanasti ja tällaista. Ja sitten mä olis testissä tällaista juomaa 1,5 litraa. Ei nyt ihan, no osataan, että 1,5 litraa voidaan sanoa, vaikka sitä ei ole ihan täynnä toi okka, mutta tällaista kuplivaa juomaa maistellaan. Aika kirpakka maku. Semmonen jälkimakoinen kirpakka. Oikein semmonen tosi kirpakka maku. Jälkimakuna. Ei mikään oikein hyvä. Mä sanoisin, että ei oo kaksinen. Joo, kun ei oo kaksinen, niin sanotaan, että 2/5. Ja mikähän meillä oli juomana, ottakaas nyt. Meillä oli testissä toi tässä se on. Ei oo kovin hyvä. Sanotaan 2/5. Ei oo mun juoma tää, että vähän semmonen niinkun, ei krapulassa toimi ainakaan. Tuntuu, että se tulee heti ylös, kun sitä juo niinku heti oksettaa. Niin. Tää SodaStream Energy Drinki Mango. Ei ole hyvä yhdistelmä Mango.
Pelkkä energy drinkki voisi olla hyvä, tai sitten jos olisi energy drinkki SodaStreami ES, se voisi olla hyvä, että SodaStreamillekin saatais oma ES. Se voisi olla kyllä, ai se olisi kyllä hyvä, sukapyörisi jalassa niin saatavasti, jos olisi SodaStreamin oma ES. Ai, siinä on vasta päättäjille ja, tai idean kehittäjille idea, että kehittäkää SodaStreamiinkin oma ES. Eikä mitään tämmösiä mangopaskaa. Nää on ihan perseestä nää mangot, saatan. Ei sovi yhtään. Hirveen kitkerä maku tässä on, semmonen pisteilevä maku. Vii helvetti. Kyllä on niin... Mä en oo mikään mangon ystävä. Mä voin sanoa, että 2/5 en oo mikään mangon ystävä, mutta nyt täytyy yrittää juoda sitten tää mango pois ja tästä saa... Saatanan 12 litraa tätä mangopaskaa, mutta ei voi mitään. Energiaa, kun on energiaa, mutta tää mango ei, tää ei toimi. Tää on ihan perseestä, 2/5. Aivan paskaa. Ehkä olisi pitänyt tää joku muu energy drinkki juoma kuin mangoa, mutta... Näin kävi tällä kertaa. Tulihan tääkin testattua ja sanottu, että tää on ihan 12 litraa ihan paskaa, mutta ei voi mitään. Pakko juoda, kun ostettu kerta on. Että saadaan halleen vastinetta, niin on pakko sitten kiduttaa ja... Tai... juoda tällaista paskaa. Mutta ei voi mitään. Mä jatkan tästä ja otan kohta vähän raijuustoa tosta naamariin ja jatkan tätä sanottua krapulaista iltaa, sunnuntai-iltaa ja kohta painun taas nukkumaan. Eli sunnuntai olisi melkein pulkassa tässä. Vähän syön raijuustoa ja tollastana katon, ettei jokseta, jos sitten kohta painuisi nukkumaan. Ja hyvää sunnuntai-yötä vaan kaikille ja sunnuntai tuli tässä näihin. Voidaan sanoa, että sunnuntai oli sitten tässä, eli sunnuntai nukutaan niin saatanasti, eli ei muuta kuin nukkumisiin täältä tähän.